No niin, täällä ollaan kentän laidalla. Käpä 93 valmentaja Lindström Pete, moi. Moi. No niin, Hesa Cup on nyt pelattu ja lyhyt yhteenveto tapahtumista. Muuten ihan hyviä matseja, mutta viikas pelissä klubia vastaan oli pari pykälää liian kova ryhmä. Okei. Aloitetaan ihan alusta. Mikä oli eka peli? Oli Honka Fortius vastaan. Paljon se päättyi? No se päätti virallisesti 0-0. Kolme maalia tehtiin ja voitettiin peliä ja saatiin 1 pinna. Okei. Siellä oli jotain hässäkkää ollut. Pallo ei mennyt verkon läpi. Koska verkko ei ollut, niin se ei ollut maali. Niin, eli ei mennä näihin pieniin yksityiskohtiin sen enempää, mutta sen jälkeen oli sit, ketäs vastaan sen jälkeen seuraava peli? Oli Mapsi Kontulassa ja 2-1 hävittiin. Joo, se oli tasainen peli kuitenkin. Pyöreä matseja. Ketäs sen jälkeen oli vastassa? Pelattiin tänä aamulla, Suikko Brasileroa vastaan, Brassiengi ja päätti 0-2. Oli ihan hyvät saumat voittaa sekin peli. Ja nyt äsken oli hoikot vasta tosiaan vika peli, mutta ei siitä sen enempää. Ei se ihan niin paljon päätty. Siinä oli ihan hyviäkin asioita, ajatellaan positiivisesti. Dankku teki hienon maalin. Ketäs muuta kuin nostaisit tässä niin Hesa Cupin aikana esille näistä pelaajista, kun Dankku tässä vikaspelissä sai hyvä maali. Samuli pelasi hyvä peli topparina ja Elias ihan hyvä peli keskikentän laidalla. Okei. Sellaista. Teillä on nyt vähän taukoa tässä elokuun alkuun asti ja sen jälkeen toiminta jatkuu. Ja mitäs sarjatilanne tällä hetkellä? Noustiin nyt kakkoslohkoon ja siitä lähdetään sitten. Siitä lähdetään ja ketäs siellä on vastassa? Muistatko yhtään ketä tulee? Tulee IFK ja Mapsi tulee uudestaan ja Pohuu ja näitä samoja vanhoja hopsi valkoisia. No niin, siellä on hyviä vääntöjä tiedossa. Kyllä. Mihin tää klikkailijat voi tulla kattelee pelejä sit? Klikkailijat voi tulla. Missä kotipelit? Varmaan Samsan tie palataan jonkin verran. Eli puhumme Käpylän Wembleystä. Okei, hyvä homma Pete ja kiitoksia ja hyvää kesälomaa. Saat lähes reissuun. Joo, perjantaina lähdet. Onneksi olkoon. Me jäädään tänne jakaa Hesa Cupin palkintoja. Ajatellen lämmöllä. Kyllä. Hyvä. Morjes. Moi.